Mika Lehkos, onnittelut voitosta kolmannelle kierrokselle, matka käy. Ensimmäiset fiilikset pelistä. Joo, oltaisiin tarvittu sijaa monista vastahyökkäyksistä. Se yksi maali toka puolella ei olisi mennyt niin jännäksi. Ja aika hyvinhan me puolustettiin. Siinä oli ihan lopussa oli joku ne muutama pallopatti siellä boksissa. Vähän onneksi pomppi meille, mutta kyllä se oli ihan hyvä peli. Mutta kyllä mä tiedän, että me pystytään vielä vähän parantamaan. Nyt sitten seuraavalla karsintakierroksella vastus sen kuvaan kovenee. Onko tässä pelissä jotain semmoista, mistä voi oppia sitten seuraavalle karsintakierrokselle ammentaa? No, osittain noista äskeisistä asioista, että on varma, että meidän nopeat hyökkäävät pelaajat pääsevät vastahyökkäyksiin kanssa paljonkin kovempia vastustajia vastaan. Meidän pitää päättää ne hyökkäykset vielä paremmin maaleihin. Kaikki muu omalla tavallaan tehtiin hyvin niissä. Me käytettiin tyhjiä tiloja hyväksi ja syötettiin tyhjiin tiloihin, juostin tyhjiin tiloihin. Eli ei syötetä pelaajalle jalkaa ja hidastetaan niitä hyökkäyksiä. Me pelattiin ne todella hyvin, mutta ehkä niistä kaipaa vielä niitä rankasuja vastustajalle. Vastustajan väli löytyy yli prässäs meitä tietyissä hetkissä ja tai yli hyökkäs ehkä kun ne joutuu tappiolle, niin meidän pitäisi siitä pystyä vielä rankemmin, mutta kyllä puolustussuuntaan niin oltiin me niinku ihan ehkä loppua lukumattomattoman erittäin vahvoja. Ei annettu paljon mahdollisuuksia vastaan. Ennen peliä oli vähän spekulaatiota, että Tekonurmi voisi olla HJK:lle tässä niinku hyödyksi. Koetko näin äkkiseltä, että tästä oli oikeasti hyötyä? No ei aika 50-60 meni, ei varmaan kummallekaan nyt sen erityisen hyötyä. Todella kuuma keli oli tänään pelata. Miten koet, että pelaajat onnistu tässä kuumassa pelissä ja kuumassa helteessä pelaamaan? Kohtuu hyvin, kyllä se näkyy muutama väsynyt pelaaja kentällä tuossa loppuvaiheessa, vaan en mä tiedä. Jotenkin mulla oli semmoinen fiilis kyllä toka puolella, että vastustaja väsyi paljon enemmän meitä. Et kentälle tuli enemmän niinku tilaa heidän niinku linjojen väliin kuin meidän linjojen väliin. Et kyllä me mun mielestä onnistuttiin vastaan paremmin. Ehkä on syytäkin, koska meillä on kausi puolesvälissä heidän vasta alkamassa ja mun mielestä se näkyy kyllä siinä. Kiitos Pana ja onnittelut todella paljon tuosta kolmannen karstikerroksen paikasta. Joo, kiitos. Jatketaan saman tien.